Jos sä kerran olet työtön, niin miksi et sä voi nostaa korvauksia omalla nimelläsi? Minä en rupea elämään yhteiskunnan kustannuksella. No siinä oli hauska ajatus kaverista, joka huijaa Kelalta rahaa. Äärimmäisen hyvin kirjoitettu farssi, hyvä rytmi tekstissä ja yllättäviä käänteitä koko matka ihan loppuun asti. Oli onni, että me saatiin Svelmin Pertti sitä Erkki Otsenta näyttelemään, koska se on täydellinen siihen. Joo, nyt tilanne on vähän huonontunut. Minkälainen sielunmaisema tällä herralla on? No se on mutkikas kuin raumalainen pitsi, sanotaan näin. Hän on itse rakentanut itselleen niin 1 000 000 kuoppaa, mihin voi pudota, että siitä tämä koko juttu oikeastaan kertoo. Tämä kaikki on erittäin laitonta touhua. Tämä on loistava ryhmä ja erittäin hauska ja hieno esitys, vaikka itse sen sanonkin. Tämä on todella kimurantti farssi, niin kuin farssit parhaimmillaan onkin. Että siellä on paljon väärinkäsityksiä. No tämä on tämmöistä jännittävää, poreilevaa, vähän puolihysteeristä tunnelmaa. Mä oon lapsena nähnyt hyvinkin paljon farsseja, mutta en näytellyt vähemmän. Että sitä on ollut erittäin moni odottanut, että koska se mahdollisuus tulee. Mä oon semmoinen verttisetä, vähän vanhempi herrasmies, kun tulee sekoittamaan pakkaa. Minkälainen hahmo sulla on tässä näytelmässä? On tämmöinen sosiaalitarkastaja, Jenkanen, erittäin pedantti mies. Miten on mahdollista, että äsken kun minä puhuin, niin hän ymmärsi kaiken, minkä sanoin? No, mä selitin jo, hän lukee huulilta. Täyspuisten tammiovianko läpi? No siis hänellä on terävä herkkä näkö. Siunakko-ovien pitää paukkua todella eksakt niin kuin on sovittu ja tulla mielellään sisälle oikealla taimauksella. Kaikki kunnossa, herra Joutsen? Riemuiten ollut mukana, joka tekee hirvittävän hyvää vanhalle sydämelle. Niin iso kirstu, että hänen vehkeensäkin mahtuvat sinne. Kiitos, ihan mielenkiintoista tulla vakoilemaan, koska tämähän on meidän Äänekosken kesäteatterin kilpailija. Eli mä ohjaan tällä hetkellä Kesälempeä, kesämusikaalikomediaa, jossa Autio Risto on pääosassa. Tuossa on niin hieno jengi näyttämöllä, että eiköhän naurua riitä. Odotamme tosi paljon, esiintyjäkaarti on niin nimekäs ja loistava. Ja vaikka me nyt ollaan kilpailijoita, niin tein ihan verissä päin, että tultiin katsomaan kollegakavereita. Sen verran vähemmän käyn teatterissa, että mä osaan kyllä laittaa sen niin sanotun näyttelijäminän pois. Osaan iloita kollegoiden mokista. Mä luulen, että aina silloin kun on vapaa-aikainen, odotukset on aina sellaiset, että saa niin kuin nauttia hyvästä teatterista. Se on mulle se ainoa edellytys ja Heinola ei ole kyllä tuottanut pettymystä koskaan. Tässä on viime viikon bioskas, okei. Sosiaalitoimi hoitaa kaikki kulut. No tää olisi nyt niin kätevästi mennyt tässä muun biojätteen seassa. Tämä on 3. kerta peräkkäin, kun pääsee ensi-iltaa oikein nauttimaan. Saadaanko me nähdä sut Heinolan kesäteatterissa tulevina vuosina? No mikäli musiikaaleja tai muita musiikkipläjäyksiä on tiedossa, nythän on ollut pitkä tauko sen suhteen, niin ehkäpä se voisi kiinnostaakin. Isäsi on paremmassa paikassa. No sä oot kyllä ensimmäinen, joka on mieltä Hartolasta. Joo, on siellä niin ammattitaitoiset ihmiset tekemässä, että veikkaan, että se on hauska. Kyllä mä komediaa katson ja farssia ihan varastan niin paljon kuin voin. Ai en voi sanoa yksikin hyvä syy, miksi en? Kun sä oot muualla. Muualla? Missähän muualla mä olen? Tästä valmistautuu hautajaisiin. Ja kenen hautajaisiin? Omiis. Sä kuolit tässä hiljattain. Tai siis, tarkemmin ottaen tänä aamuna. Aha.